No niin. Eli siinähän on perhokalastussetti. Yksi setti, mikä tullaan tälle kaavalle mulle testiin, mitä minä testailen sitten. Ja se on Eomerin perhokalastussetti. Ja siinä on neljäosainen hiilikuituvapaa, alumiininen perhokelä levyjarrulla, Eomer Scandi 85 perhosiima, punottu pohjasiima ja kartioperuke, kelakotellinen vapaaputki. Eli kaikki valaaminen, vähän niin kuin Airflow setissäkin oli, niin tässä on kaikki valaaminen ja se ei tarvi, kun sillä vilkastetaan vähän, että vilkastetaan sitä, että minkä näköistä kaveria siltä löytyy sitä. Tosi tyylikkään näköinen. Ja siellä on tosiaan siimat ja kaikki valaaminen. Ja itekin aloitan tässä lähiaikana sitten perhokaaven jo tuossa yhdellä koskella. Ja sinne lähden sitten taimenta niin pintaperholla niin koettelemaan. Että ja siltä otti yhteyttä minulta, että tuletko testailemaan vähän, että miten taimenta tulisi. Minä sitä, mikä siinä, käy vähän koettamassa. Ja itse otan tämän vapaan sitten testiin. Ja tätä vappoa löytyy jo Veikkostoren verkkokaupasta. Eli tämä on ihan aivan uusi setti tälle kaavalle. Ja sieltä löytyy sitten Eomeri setini harjukselle, hauelle, eli kaikille eri kaloille on näitä settejä kanssa. Mutta siinä on niinku sopii erinomaisesti aloittelijalle ja itsekään en ole vielä hyvin pitkälle tässä perhohommassa, että näin poispäin, niin lähdetään tätä testailemaan sitten, kunhan pitää sitten aloittamaan perhokalastuskausi. Ja siihen ei varmaan kovin pitkään mene, että lähipäivinä, ihan lähipäivinä, kunhan ne siltä ottaa yhteyttä, että milloin. Mutta ei muuta, ei tässä muuta tämmöistä settiä. Yksi ainakin tämmöinen setti, niin yksi niistä seteistä, mitä tullut, niin mulle tälle kaavelle, niin perhopuolelle, niin osiin. Mutta ei mitään, näihin kuvia tunnelmiin.